katsojat täällä Arkansasissa, ollaan pitkästä aikaa rollitkavideon parissa, eli tänään tässä kaksi päivää sitten, eli perjantaina, tämän viikon perjantaina tuli tämmönen päivitys Rollitkavideon Games on tosiaan Rainbow Cast, tosiaan päivitys on Outland Games on tosiaan. Tää on Neitsin Mösterin biisi, jota mä toivon, että mä saatais tekemään kasvatumus, mutta jos saan, niin mä voin klipata tän silleen, että mä leikkaan tän ekaklipin silleen, että mä puolin tän ekaklipin silleen, että tää klippi kuuluu nopeutettuna tässä näin. Sekin huomasin sitten äsken, että toi nouseva lattia tuosta käytiin joka kertaa siinä Castlevania Skytalossa, niin se on palannut tähän kenttään. Sitten sitä aikaa. Sulla nyt tulee siistiä yllätys, poweruppi. Tällä se poweruppi on palannut, let's go! Tää on vanha kunnon Ignitein poweruppi, joka on poistunut Rollitkaista jo vuosia sitten. Poistettiin silloin vuonna 2019. Tuli se Marshmallon Alone kenttä Rollitkaa, joka oli toka ostettava kenttä Rollitkaista, joka oli pakko ostaa, että sen saa kokonaisena auki. Joo. Ei oo kuitenkaan pääasiassa, että mä rupean näitä kokonaan läpäisemään. Niin tää pitää esitellä siinä mainostoimassa versiossa, mitä nähdään seuraavassa klipissä, koska mulla on siinä. No niin, nyt mä esittelen teille Rainbow Castle kentässä mainosversiossa, koska mulla ei olisi riittynyt siihen vaan muuta kiinnostavassa versiossa, koska mä... Se ei nykyään se VPN toimi kunnolla, se kiinalainen VPN, jonka perusteella se, tää Rollitkaa on palaamassa lähiviikkoina Playkaappaa, ehkä todennäköisesti, koska ainakin yksi päivä mä huusin, että Google Play perit tulisi toimimaan ainakin tässä. Kulttelepalvelut rupes toimimaan tässä ihmeen mainostoimimassa versiossa. Eli maailmanlaajuisessa versiossa. Tää on tosikin häpin bonuskenttä, jos jotkut ihmettelee. Tätä klippiä mun ei tarvii editoida, koska tää on ihan vapaa biisi käyttää. Joo. Kiva mainos. Tulee taas. Aina kestää omaa aikansa näissä mainoksissa. Mä näytän tän oikeesti teille kokonaan. Tässä tulee joku abortti arvolla 8 minuuttia tästä videosta, koska etuudeltaan, koska toi weakness-tasokin on vaihtunut tässä uudessa päivityksessä. Niitä on tullut muutakin lisää. No en mä nyt sitä rupea kokonaan esittelemään, että näet sitten, kun mä pääsen noiden vanhan Rollitkaa-videon jälkeen tekemään tosta Happy Bones-kentästä ja GameZoneista läpipelot, niitä päästä sinne, kun mä nyt sitten kokonaan. Eli siinä tulee menemään aikaa monta, tosi monta päivää ja viikkoa varsinkin. Oho! Moveri vähän bugas! Eka moveribugi tässä koko kentässä. Tää on siis Elabrintin bonuskenttä, jos ihmettelette. Tää on kahden tähden kenttä. Jos haluatte nähdä tän normiversion, niin te pääs... Sille ilman weekly match modea, niin te pääsette näkemään se sieltä. Kun Rollitkaa soittolistasta tosiaankin. Niin se on ihan kaikkea kemiä, mutta kuitenkin pääasia on vaihtunut vielä randomin yritykseltä, koska en mä oikeesti yritä vetää mitään maailman nyt tässä. Ihmiskorissa. Thank you.
Mä näytän teille myöskin tämän jälkeen vielä, että mitä muutoksia toi Happy Birthday-kenttä on saanut tuossa viime päivässä, kun se kellettiin mulle vasta siellä Ronskaa Discordissa, kun mä... Mä laitoin siitä viestiä sinne Ronskaan chatteen, niin siellä sanottiin, että tuli jo Happy-kenttä päivässä, koska mä en silloin... Mua ei kiinnostunut tutkia sitä kenttää yhtään. Tai sen jaksanut tutkia. Jees, siinä oli Weekly Match-kenttä. Sitten mä näytän teille osa kiinalaisessa versiossa, mitä muutos toi Happy Birthday-kenttä. Tää Happy Birthday-kenttä on tietenkin saanut muutoksia. Eka muutos on tää, että tässä on nää noin kaksi objektia tuolla sivuilla, noissa laatseetekijä sivuilla. Tossa oli jumperi tossa ennen yhtä kemiä. Mä vain pausasin niissä kohdissa, missä muissa kohdissa ne muutokset tulee. Eli, oottakaapas. Tässä on eka muutos, tuossa kahdella sivuilla on noi objektit. Sitten, tuossa on jumperi. Huomasitte sen ihan helposti. Ja sitten... Tässä on uudessa kohtaa checkpointti. Checkpointtikin paikat on muuttunut. Ja tässä on enemmän lattia tässä candy-koodissa. Sitten olisi vähän ääntä. Sitten on niin hyvä biisi. Tässä on enemmän liikkuvia lattioita. Ja tää kohta on pitänyt ihan samanlaisen tästä alusta ainakin. Ja enimmäkseen. Tää ei ole print-kohta. En pitänyt tolleen näyttää. Näytetään uudestaan sitten. Muutokset. Tulee jotain aborttiedolla väli 10 minuuttia tässä videossa, koska mä yritän parhaani tässä näiden muutoksien näyttämisessä ja näiden kenttien esittelyssä, koska mä en ole tänään parhaimmillaan rollit katoidut. Toikin on muuttunut toi yks Kemin paikka tässä Candyssä. Candy-koodassa siis tätä Happy Birthday-kenttää. Joo. Tosiaankin tee silleen, että mä paussaan tuo Elbonit-kodon loppuun ja sitten siinä tee seuraava klipi, että tässä videossa tullut liian pitkään. Nyt tulee seuraava muutos tässä kentässä. Eli toi! Sitten mä tosiaankin... Näytän one-up-kohdalta jo seuraavaksi, koska tätä kenttää ei oo hirveästi muuten muuttu eteenpäin sitten, kun tätä näyttää, niin nähdään. Mä otan neon kohdasta kuvaamisen, jotta mä pääsen helpommin siihen one-up-kohtaan tästä näin. Eli tässä on tullut lisää näitä näille, jotta nää bugit korjaantuu noille haamuille. Sitten mä näytän vielä viimeisen Kemin muutos. Ja nyt mä rupean näyttää viimeisen Kemin muutetun paikalle. Se ei ole vielä tää. Eikä ole toikaan. Mä näytän sen vasta tossa nopeutus powerupin kohdalla, niin nähdään siinä, kun se on siinä helpompi näyttö. No niin, nyt mä rupean kuvaamaan tästä nopeutus powerupista. Tää on helpompi kuvata. Ei se on muuttu tosiaankin tommoselle liikkuvalle lattialle. Se Kemimään näyttää ihan tarkoituksella, niin näytän loppuun asti. Ja sitten Auspicio J-Trapittiäkin on muuttu, ja mä joudun tän kuvaamaan omalla klippinä, joten nähdään siinä, jotta se, koska tekin rukkosyys, sun pitää nopeuttaa tää klippi. Tää on ihan samanlainen kuin ennenkin tää alku. Tässä on lisätty objektia lisää, tossa on lisää. Näiden paikkoja on muutettu. Lattiakin on levennetty. Emme muuttu, kentti rupee ennikseen näyttää, joten... Tosiaankin... Hetkinen, olikohan täällä jotain muuttuja kenttiä vielä? Onko niitä vielä? Ei niitä kai ollu. Ei ollu muuttuja kenttiä enempää. Eli mä lopetan tosikin tän videon tähän. Eli jos tykkäsit tästä videosta pitkästä aikaa uutena Rolliskaan videon, niin hetkää ihmeessä tykkäästä tälle videolle. Ja... Kertokaa ihmeessä kommentteissa, miten mieltä olit tässä GameZone-päivityksestä. Ja sitten tosiaankin pistän nyt... ääniä pienemmällä, niin tää video ei saa tekijänoikeusvaatimusta. Niin, tosiaankin... Tiedätkö, ihmiset, siellä on 5 kanaa siellä YouTube, siellä on 543 tilaajaa. Ja
otkaa se mun ilmoituskello myöskin päällä, että saat kaikissa mun videossa ilmoituksen aina, kun semmonen tulee. Ja... jakkaa myöskin tätä mun kanavaa teille kavereille, että saadaan mahdollisimman paljon tilaajia sinne lisää myöskin. Ja... jos siellä on muut kuin tilaa katsomassa videota, niin arvostaisin jo tilaa sen mun kanava, koska siellä on ollut siellä viimeisen kuukauden aikana semmoset 20% ja tilaajia 24%. Sitten olisi kiva. Ja tosiaankin Tuvekonin linkin löydät tämän videon kuvauksessa, sieltä pääset ostaa sinne liput. Siinä on 4.5. Turun loikamassa järjestetään Tuvekoniin. Ja tosiaankin ei mulla tässä mitään muuta, nähdään ensi videon parissa, se on siisti, moro!